Kyllä Suomen kannalta ensimmäisen jakson huolimattomuusvirheet puolustuksessa ne kostautuivat tänään pahoin, sillä jo heti siinä ottelun alussa, kun ensimmäinen maali syntyi, se tilanne sai alkunsa Joona Toivion pahasta harhasyötöstä. Ja se toinen maali tasoituksen jälkeen, niin oikeastaan koko puolustus nukkui siinä sivurajaheittotilanteessa. Nämä puolustuksen virheet, molemmat maalit olisivat olleet vältettävissä. Ja sitten taas toisaalta, niin Suomi ei tänäänkään oikeastaan pystynyt luomaan kovinkaan paljon maalipaikkoja. Joten lopputulos on Suomen kannalta tänään karu. No Teemu Pukki teki sen yhden maalin, mutta ketkä muut hänen lisäkseen olivat Suomen ne näkyvimmät pelaajat? Robin Luudin roolista on puhuttu kesällä paljon. Hän EM-kisoissa ei tuossa 3-5-2-5-3-2 systeemissä päässyt kovinkaan vahvasti näkyville. Tänään hän oli aktiivisempi, pääsi enemmän pallolle ja sitä kautta myös tuli tuo Suomen tasoitusmaali, Pukin brässi, Luudin riisto, sitä kautta kulmapotkutilanne ja siitä maali. Mutta kokonaisuudessaan Suomen joukkueen esitys, se oli vähän valju tänään ja puolustuksen virheiden lisäksi niin maalipaikkoja, niitä ei tämän vuoden pelien tapaan pystytty tänäänkään juuri luomaan.